Tein eilen videon, jossa koitin avata suomalaisten verovarojen käyttöä ja siitä tuli niin paljon palautetta, että ajattelin tehdä uuden tarkentavan videon. Muutama kommentti koski sitä, että eihän työeläkkeitä rahoiteta veroilla, mutta käytännössä käsittelin kaikkia veroja ja veroluonteisia maksuja, siis sellaisia, jotka on pakko maksaa, jota valtio käytännössä sääntelee niiden käyttöä ja niihin myös työeläkkeet kuuluvat. Ja se korkea pylväs, joka oli se punainen pylväs, joka liittyi nimenomaan sosiaaliturvaan ja eläkkeisiin, niin tuntui ihmisestä hämmentävän isolta, joten ajattelin nyt hieman palastella, että mitä kaikkea se pylväs oli syönyt, koska lyhyessä videossa ei voi koskaan käsitellä kaikkia. Nytkin muutamia yksityiskohtia varmaan jää käymättä läpi, mutta yritän mahdollisimman kattavasti kertoa pääkohdit. Suurin osa tosiaan sosiaaliturvasta on niitä vanhuuden menoja, 27,5 miljardia. Siellä on eläkkeitä, mutta siellä on myös 3 miljardia on erilaisia palveluita ympäri vuorokautisen hoivan palveluita ja muita, jotka eivät ole suoranaista sairaan ja terveydenhuoltoa. Toiseksi suurin menoerä, yli 15 miljardia, on sairauden ja terveyden sosiaaliturvaa. Siellä käytännössä 2,5 miljardia on erilaisia toimeentuloon annettavia tukea, sairauspäivärahoja ja muuta, ja loput sitten erilaisia palveluita, hoivapalveluita, avoja vuodeosastohoivaa, kotisairaalaa, hammashoitoa, sellaista. Kolmanneksi eniten sosiaaliturvaa menee toimintarajoitteisuuteen, se on 7 miljardin luokkaa. Siellä 4 miljardia on erilaisia työkyvyttömyyden, vammaisuuden, muiden syiden aiheuttamaa toimeentuloon annettavaa tukea ja palveluita, sitten erilaisia laitospalveluita on noin 3 miljardia. No, seuraavaksi suurin on sitten perheiden ja lasten sosiaaliturvapaketti, joka on noin 6,5 miljardia euroa. Siitä vähän alle puolet on toimeentuloa, siellä on lapsilisiä, äitiys, vanhemmuuspäivärahoja, jotka koskettavat todella isoa osaa suomalaisia. Ja sitten loput ovat sitten on päivähoitoa, lastensuojelua, monenlaista reilulla 3 miljardilla. Sitten on työttömyyden kustannukset, sosiaaliturvakustannukset ovat noin 5,5 miljardia. Siellä toimeentulo on erilaisia työttömyyspäivärahoina, käytetään yli 5 miljardia ja palveluihin sitten 0,5 miljardia erilaisiin työvoimapoliittisiin palveluihin. Ja tässä taisin sanoa hieman epäselvästi, eli työttömyys käsitellään erikseen, kun sitten tämä kohta muut, jossa on muun muassa toimeentulotuki, joka ei varsinaisesti ole työttömyysturvaa, vaan sitten viimesijainen tuki kenelle tahansa. Siellä on toimeentulotuen lisäksi sotilasavustukset, takuueläkkeet, siellä on vastaanottokeskusten kustannukset, siellä on turvapaikanhakijat, pakolaiset, aivan kaikki, ja toimeentulotukia tosiaan tässä reilun 2 miljardin osiossa. Asuminen on noussut kustannukset aika rajusti viime vuosina, erityisesti täällä pääkaupunkiseudulla, jos haluaa asua ja tehdä töitä, niin yhä useampi joutuu työssäkäyvästäkin hakemaan asumistukea, se on yhteensä yli 2 miljardia. Ja sitten vähän alle 2 miljardia ovat erilaiset lesken perhe-eläkkeet ja sitten lopulta noin miljardin menee hallintoon, Kelaan. Ja kokonaisuus siis on aika valtava, mutta se toisaalta koskee hyvin pieniä erityisiä ihmisryhmiä, koska Suomessa lähdetään siitä onneksi, että ketään ei jätetä sairauden jonkun yllättävän syyn kohdatessa tai vähemmän yllättävän syyn kohdatessa kaikista pidetään huolta. Mutta sitten toisaalta myös hyvin laajoja ihmisryhmiä koskevia asioita, kuten valitettavasti asumistuki, joka asumisen kustannuksia pitäisi pudottaa, mutta myös esimerkiksi nämä perhe-etuudet koskevat hyvin laajasti meitä kaikkia, ja eläke tietysti sitten toivottavasti jokaista meistä. Olennaista on myös se, toki tämä nykyinen taso, mutta myös se, että miten varmistetaan, että nämä etuudet pysyvät hintojen nousun mukana, etteivät ihmiset köyhdy. Ja suurin osa näistä etuuksista on kytketty kansaneläkeindeksiin. Ja valitettavasti tämä Sipilän oikeistohallitus on aika kovalla kädellä köyhdyttänyt kaikkein köyhimpiä
edellä luettelemien ihmisryhmiä, koska he ovat jäädyttäneet indeksiä, joka normaalioloissa seuraisi yksi yhteen hintojen mukana.